Tere. Suomen missionäär Olli Olenius, Polva Maaria-kokutuksesta siinä. Suuren nätala, 4 päivä. Ja loe meille Matteuksen evankeliumi, päätykkistä 26. Aka hapnematte leipate, pyhää esimäsel päivällä astusit Jeesus jüngrit tai juurte ja kysis, kuussa tahat, et me sulle paasa söömisen valmistaksemme. Tema ytles, minkä linna, seleli ja selle juurte, ja ölke talle, opettaja ytlep, minu aiko lähetälle, ja mä tahan sinu juures pitata paasa syömä aika, oma jüngriteka. Ja jüngret tekit, nontana kuin Jeesus neit oli käskinyt, ja valmistasit paasa syömä aja. Aka ohtul istus Jeesus laua koos, nente 12. Ja kuinat söit, ytles tema, toesti, mä ytlen teille. Yks teie seasta anna minu ära. Ja väkä nurkaks jäätes, hakkasit nat järjestikku talle ytlema. Eka ometti minä se ole issant. Tema aka vastas, seekes sööp minuka samast kausist, annapki minu ära. Inimese poik läheb kyllä ära, nontana ku temast on kirjoittatud. Aka hätä sellele inimeselle, kes inimese poja ära annab. Sellele inimeselle oleks parem, kuita ei oleks syntinut. Aka Juutas, tema äräantja, kostis talle. Olen siis minä se, rappi. Jeesus ytles talle, ne et on sinun sanat. Aka kuinat söit, pottis Jeesus leiva, onnistas ja murtis ja ytles jüngritelle andes. Votke, sööke, se on minu ihu. Ja ta pottis karikka, tanas, antis selle neille ja ytles. Jooke koikselle seest, sest se on minu lepingu veri, mis valattakse paljute eest pattute anteeksi antamiseksi. Aka mä ytlen teille, minä ei joo siit peale sellest viinapuuviljast, kuni päiväni, milma joon koos teieka uut oma isariikis. Jeesus on Jumala tal. Suuren nätala, 4 päivä, syntimuset avanevat meille paremmin kuin teamme nattukeselle vanha testamentti juurtesta. Jeesus ja tema jüngrit oli juutit ja nat pyhitses juuti pitupäiväsi. Ja nyt oli juuti paasapyhätä aeg, millel osa oli neet hapnematte leipäte pyhätka. Paasapyhätälle on otse jatku meidän yleistoismispyhät. Miss oli juutite paasapyhää mötte? Tolle juutit mälestä seta aika, kui Israelin rahvas oli ollut ori Egiptuses umpes 1500 aastat ennen Jeesuksen syntymistä. Ja kun me elmistel biblituntitel lukesimme, Mooses juhtis Jumala apil rahva vapautusse Egiptusest. No yksi koikke olullisim syntmus oli olnut viimeinen nuhtlus, kuna Jumala loi Egiptust, kui vaaraoja ei antanut Israeli rahva minna ara. Ette kuulutatti, et yksi kevät öö, koik esmas syntinyt Egiptusen maal saavat surma, kuin nat pole tallevere kaitseal. Israeli rahvas, Jumala oma rahvas sai ylesande värvitä nente ukse pealispuut talleverel ja syijä paasa öölselle talle liha. Selle järki Jeesuksen aja paasapyhäte yksi tähtisosa oli ohvertata talle Jerusalemi, templis ja syijä tal pereka. Tänäisessä biblilossa me kohtumme Jeesuksen jüngrit ilmselt traditionaalselt juutite paasasöömäajal. Nyöeltul seeter söömäajal, mille osa oli museas mitmet veinikarikkat, miss symboli seerisit Jumala taattusi. Jeesus ja jüngrit siis pyhitsevat juuti paasasöömäaika, aka Jeesus annab sellele natuke uue tähenduse. Jeesus
kinnittab juutide paasapyha tema ise endaga. Egiptuses Israelin lapset oli tallevere kaitses surmavastu. Ja nyt Jeesus ytleb viinikarikkast. Jooge koik selle seest, sest se on minu leppinkuveri, mis valattakse paljute eest pattute anteeksiantmiseksi. Selle Egiptuse surmaöö tal oli ollut eeskuju todellisest Jumalatallest, kes tuleks antma tema vere meie pattude leppittämiseksi. Jeesus veri on meiekin leppinkuveri, ja se veri on meie pattude anteeksiantmiseksi. No kuidas me saamme selle vere meie omaksi, niin et meiekin ei pea enam kartma surma? Pyhas armulauas. Jeesus saattis pyhä armulaua, et me selle saamme olla yksi Jeesuse verega, mis toop meille pattute anteeksiantmisen. Kui käymme armulaualle syömä Jeesuse ihu ja vere, leiväs ja viinis, me saamme matelta ja ytelta. Siin on Jumala tal, Jeesus Kristus, minu issant, minu pääste. Tema vere kaitses pole mitaki, missä oleks vaja kartma. Iseki surma on voitettu. Palvettamme. Issant Jeesus Kristus, sä olet seatnut meille pyhä armulauva, et me voiksimme meiltä tulettata sinun surma ja tunnistata sinun ylestoustumista. Aita meille sinun ihu ja vere sakramentti nonta vastuvotta, et me kokeksimme ikal päivällä sinun lunasta väke, kessä koos isäka pyhä vaimu yhtlusessa elät ja valitset ikavesestä ajast ikavesti. Isä, poja ja pyhä vaimu nimeen. Amen.